Mä esitän kappaleita. Mä oon saanut listan toivekappaleista, ja se lista on toimitettu niin suoraan korkeimmalta poliisitaholta. Mä luulen, että on syytä pysytellä siinä listassa. Seuraava biisi kertoo levottomuudesta. Levottomuus on tunne, mitä välillä tarvitaan. Välillä meidän pitää olla vähän irrallaan. Ja ehkä voisi niinku se voi lähettää tällaisia terveisiä, että kohta sullakin on hyvä aika olla vähän irrallaan. Levoton tyttö.